Täällä tulee 0,6, 0,4. Pikkasen saatoin tuntea jotain viileitä tässä. Onko täällä toisessa kerroksessa joku? Kyllä. Hei, nyt näkyy joku. Etkö sinä pidä meistä? Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus. Tässä jaksossa lähdemme Vantaalle ja tutkimme Tikkurilan vanhaa asemarakennusta. Aseman läpi on kulkenut lukuisia ihmisiä ja se on nähnyt niin henkilön vahinkoja kuin myös mahdollisesti lähellä tapahtuneita kuolintapauksia. Onko paikkaan jäänyt mitään jälkiä menneisyydestä? Tai onko joku eksynyt sielu hakenut turvaa paikasta tai jäänyt oleskelemaan paikkaan, jossa on vielä tänäkin päivänä elämää näkevät näköalat? Rakennuksessa ollaan oltu kuulevinaan yläkerrassa hameen kahisevaa ääntä. Aiempi tutkimusryhmä sai sellaisen tuloksen, että jotain henkimaailman energiaa saattaisi paikalla mahdollisesti olla. Tutkimuksen aikana museossa oli kuolema-aiheinen näyttely lisäämässä paikan aktiivisuutta. Tikkurilan vanha asemarakennus on Suomen vanhin säilynyt tiilinen asemarakennus ja se on rakennettu vuonna 1862. Aseman ensimmäisessä kerroksessa oli lipunmyynti, konttoreita ja odotustilat. Toisessa kerroksessa asui asemapäällikkö perheineen ja kolmannessa kerroksessa asui muita rautatieläistyöntekijöitä. Sisällissodan aikana Tikkurilan asema oli punaisten tukikohtana ja toisen maailmansodan aikana ilmapommituksissa sirpale lensi sisään kolmannen kerroksen ikkunasta. Kuuluisin aseman läpi kulkenut henkilö oli Venäjän keisari Aleksanteri II. Asemana rakennus toimi yli vuosisadan ajan, ja kun vuonna 1978 valmistui viereen uusi asemarakennus, tilat muutettiin museokäyttöön. Nykyisin rakennuksessa toimii Vantaan kaupungin museo. Eli ollaan nyt täällä rakennuksen sisällä ja aloitetaan tutkimus tekemällä peruskartoitus ja mitataan EMF-lukemia, katsotaan lämpötiloja ja sitten fiilistellään vähän, että kuuluuko mitään ääniä tai tuleeko mitään aistimuksia. Eli lähdetään nyt kiertämään ensin tätä ensimmäistä kerrosta, mennään sitten toiseen kerrokseen ja sitten kolmanteen. Katsotaan, onko täällä mitään poikkeavia kohtia. Täällä on pikkasen viileämpi ilma, 18,6 astetta. Täällä on tietysti isot ikkunat tässä huoneessa. Lämpötilan muutos johtuu siitä. No, tässä tulee 0,1. Näkyykö tässä mitään sähkölaitteita, mistä se olisi voinut tulla? Ei näy. Mennään nyt tänne seuraavaan huoneeseen. Täällä on tämmönen erikoistila tässä näyttelyssä. Täällä tulee 0,6, 0,4 lukema. Täällä on jostain syystä elektromagneettista säteilyä 1,1. Täällä on varmaan sen verran jotain sähkölaitteita. Elikkä koska täällä on nyt sen verran pimeä huone, niin laitettiin toi infrapunatila kamerasta. Ja lämpötila on tasainen ja tässä ei oikeastaan mitenkään muuten tunnu erikoiselta, kun vähän tuntuu semmonen staattinen sähköisyys tässä meidän ympärillä. Mennään sitten seuraavaksi toiseen kerrokseen tutkimaan. Huomaa yleensä jossain vanhoissa rakennuksissa, niin näistä sähkölaitteista tulee aika isoja lukemia. Eli se on siis ihan normaalia tämmöistä sähkösäteilyä, että tulee niistä laitteista. Ei muuten mitään ihmeellistä. Lämpötila on pikkasen korkeampi, 20,7 astetta. Tietysti ollaan tultu korkeammalle tätä rakennusta ja lämpö kun nousee ylöspäin, niin selitettävissä ainakin sillä. Tän oven luona ehkä on vähän erilainen tunnelma jostain syystä. Oliko tunnelma oven luona vain siksi outo, koska tiesimme sen olevan lukossa ja ettemme pääsisi sinne? Vai aistimmeko oven luona jotain, mitä mukana oleva laite ei kuitenkaan voinut mitata? Ei oikeastaan mitään sen kummempaa havaittavissa. Eli tällä hetkellä EMF hyppii taas 2 ja 5. Kokeile tuleeko tästä puhelimesta. Kameran tarkennus temppuili tässä ensimmäistä kertaa.
Yrittikö kamera tarkentaa johonkin, mitä me emme nähneet? Ei nouse yhtään sen korkeammaksi. No nyt oli 4,7, mutta todennäköisesti täällä on vaan nyt jotain sähkölaitteita, mistä nämä tulee nämä lukemat. Tässä on taas vähän viileämpi tila tässä rappukäytävässä. Lämpötila on 18,9 astetta ja tasaisesti näitä EMF-lukemia ympäri rakennusta. Niistä ei tällä kertaa pysty päättelemään, että missä olisi jotain erikoista, kun nämä rakennuksen normaalit sähkölaitteet saa mittauksia. Eli ollaan nyt täällä 3. kerroksessa ja käydään vielä tääkin läpi. Täällä ei juuri tunnu mitenkään erikoiselta. Tässä tulee 0,3, mutta täällä on tietokone. Siitä tulee, eli nyt ei ainakaan löydetty mitään erikoisia EMF-lukemia mistään, koska täällä on niin paljon näitä sähkölaitteita, mistä tulee lukemaan. Ja lämpötilatkin oli kaikki oikeastaan aika luonnollisia. Mutta kun on kartoitus tehty, niin mennään tonne alakertaan ja tehdään siellä Sanelin istunto. Elikkä nyt ollaan täällä ensimmäisessä kerroksessa. Ja tää oli nyt tää pimennetty osasto. Ja otetaan tässä Sanelin istunto. Mulla on lämpökamera kuvaamassa. Meillä on infrapunakamera päällä. Ja mä kyselen ja pyydän vähän juttuja, mitä se voisi tehdä ilmaistakseen olemassaolonsa. Ja mä laitan vielä lisäksi itselleni silmät sidotuksi, että jos täällä on joku arempi henki, että se uskaltaisi lähestyä helpommin. Otetaan Sanelin päälle ja aloitetaan istunto. Onko täällä nyt joku minun kanssani? Jos täällä on joku muu, niin voisitko kokeilla koputtaa? Taustalta kuului tässä kohtaa vaimeasti jotain ääntä. Oliko kyseessä koputus vai askeleiden ääni? Voisitko tulla tähän minun viereeni? Voitko koskettaa minua? Vastasiko joku meille tässä kohtaa vai tuliko ääni jostain luontaisesta? Nyt ehkä pikkasen saatoin tuntea jotain viileitä tässä mun lähellä. Tämä viileä aistimus ei erottunut lämpökamerassa, koska se mittaa pääasiassa lämpötilaa kiinteistä kohteista. Jos henki olisi yrittänyt ilmaantua paikalle usvamaisesti, niin se saattaisi näkyä videolla. Se on nyt vaikea erottaa, että johtuuko se ilmastoinnista, mutta ainakin ajoitus osui siihen, kun pyysin jotain tulemaan mun viereen, niin pikkasen tuntui tässä mun oikealla puolella viileämpi ilma. Voisitko yrittää näyttäytyä infrapunakameralle tai lämpökameralle? Tule tähän mun viereen, noiden kameroiden eteen. Tässä kohdassa lämpökameraan tuli poikkeava häiriö, ja se tuli heti pyynnöstä. Yrittikö jokin ilmestyä paikalle? Joku pieni naksahdus kuuluu, mutta ei se kuulunut tästä penkistäkään. Jos täällä nyt joku, niin sano nimesi. Ei juuri tuu nyt mitään vastauksia. Joku pieni naksahdus kuului ja tunsin sen pienen kylmän ilmavirran tässä mun oikealla puolella, mutta muuten on aika rauhallinen paikka, että ei mitään hirmu suurta ole havaittavissa tässä huoneessa. Lopetetaan Sanelin istunto tähän. On yksi tämmönen erikoinen juttu jo tullut esiin, eli Full Spectrum kamera ei suostu toimimaan jostain syystä. Tää akku on edellisenä iltana ladattu ja laturi näytti, että siinä on 100% virtaa. Nyt seuraavana päivänä yrittää kameraa käynnistää, ei toimi. Kaiken järjen mukaan akussa on virtaa, kamera pitäisi olla ihan ehjä, ei ole saanut mitään kolhuja, mutta ei lähde käyntiin. Jostain syystä. Eli nyt ollaan tehty täällä kartoitus ja sitten ollaan tehty Sanelin istunto ja otetaan nyt Spiritbox käyttöön ja otetaan samalla valokuvia ja kierretään vielä kerran tää rakennus läpi. Kokeillaan, että saadaanko johonkin valokuviin tallentumaan jotain tai saadaanko Spiritboxista älykkäitä vastauksia. Onko täällä rakennuksessa joku meidän kanssamme? Jos täällä on joku, niin voisitko kertoa meille nimesi? Tutkimuksen aikana lähistöllä tapahtui raiteilla henkilövahinko.
Saimme tietää tästä kuolintapauksesta vasta tutkimuksen jälkeen, kun asemalla kuulutettiin junavuorojen peruuntumisista ja myöhästymisistä. Onko entinen asemapäällikkö paikalla? Onko täällä paikalla joku entinen työntekijä? Ei tule juuri mitään vastauksia tästä. Oven pielessä oli jokin outo ilmentymä. Emme huomanneet tätä paikan päällä, vaan vasta tutkiessamme valokuvia. Onko täällä joku? Sanoitko juuri on? Ihan kun sieltä yrittäisi joku vähän vastata, mutta ei tule mitään selkeää vastausta. Ihanko olisi pikkasen nähnyt jotain liikettä tuossa katon rajassa? Tämä vaalea liikkuva ilmiö tallentui onneksi yhteen valokuvaan. Mikä ihme tämä mahtoi olla? Jotain liikettä siellä näkyy. Tämä on nyt ensimmäinen havainto, mitä ollaan täällä näköhavaintoja tehty tässä rakennuksessa. Katsotaan, saadaanko vastauksia tuosta kohdasta. Vielä uuden kuvan siitä. Oliko tässä äsken joku? Kenet minä näin? Mikä sinun nimesi on? Ei tule mitään vastausta. Onko täällä toisessa kerroksessa joku? Kyllä. Nyt tuli vastaus. Tämä vastaus tuli todella välittömästi. Saimmeko nyt todella yhteyden johonkin paikalla olevaan henkeen? Kyllä. Kuka täällä on? Ihan vaimeesti saattaa kuulua joku vastaus. Emme valitettavasti saaneet selvää tästä vastauksesta. Kuka tämä meille vastailut mahtoi olla? Oletko nyt täällä jossain meidän kanssamme? Ekassa kerroksessa ei saatu oikeastaan mitään vastausta. Tässä toisen kerroksen kohdalla alkoi jo jotain havaintoja saamaan. Pitää nyt testata, että onko ne ilmiöt enemmän tässä toisessa kerroksessa vai siellä kolmannessa kerroksessa. Ja mennään peremmälle tätä toista kerrosta, jota täällä on kuva. Tänne nähdään, että tallentuuko näin kuviin mitään erikoista. Mitä tämä katso? Vastaus mahtoi tarkoittaa. Pitikö meidän katsoa näitä kuvia tarkemmin, vai oliko paikalla jotain, mihin meidän olisi pitänyt kiinnittää enemmän huomiota? Onko täällä huoneessa joku? Janko sanoi, että ei. Tarkoittiko tämä ei vastaus sitä, että menimme juuri jonkun tärkeän asian ohi? Tarkoittiko henki tuota samaa ovea, missä tunsimme jotain outoa? Mitä oven takana mahtoikaan olla? Kuka minulle vastasi äsken? Ei tule mitään vastausta. Tähän kuvaan tallentui vaimeasti kasvoja muistuttava ilmentymä. Käyn ottamassa vielä yhden kuvan tuosta yläkulmasta, missä se liike oli havaittavissa. Jotenkin se ei pysty tarkentamaan tuohon kunnolla. Tämä oli jo toinen kerta, kun näissä hyvissä valaistusolosuhteissa kameroiden tarkennus temppuili. Eli tässä nyt on ainakin yksi tämmönen erikoinen paikka, että siinä näkyy jotain liikettä, kamera ei kunnolla tarkenna siihen ja sitten Spiritboxista tuli kuitenkin joku vastaus. Mielenkiintoista. Onko tässä nappukäytävässä ketään? Hei, nyt näkyy joku. Se kuvasi just samaan suuntaan. Mä näin ruudulta, kun joku vilahti tuolta oikealta vasemmalle. Se meni tästä ruudun poikki, se kuvasi just tänne samaan suuntaan. Eli hyvällä tuurilla se saattoi tallentua myös siihen videokameraan. Tämä orpi näkyi niin paljain silmin kuin myös hyvin selvästi kännykän ruudulta, mutta myös videolle tallentui jotain. Nyt näkyy taas jotain. Näkyykö sinne
kameran ruudulla täällä mitään? Ei. Mä oon nyt 2 kertaa nähnyt jonkun. Se toinen oli ihan silleen, että se meni ihan ruudun poikki, joku välähdys, joku sellainen pieni pallo. Ja sitten toinen näkyy vaan pikkasen tuossa alakulmassa. Otetaan täältä nyt muutama kuva, jos saadaan kuvaan tallentumaan. Liittyykö tämä kuvan yläreunaan tallentunut hahmo aiempiin orpeihin, vai oliko ilmestyvä vain luonnollinen, kuten jokin heijastus? Katsotaan, tuleeko mitään vastausta. Onko tässä nyt joku meidän kanssamme? Ei tuu mitään vastausta. Nyt on muutaman kerran nähty jotain liikettä täällä rakennuksessa. Tosi vähän tulee mitään vastauksia. Paikalla tuli todella vähän vastauksia ja monet vastaukset olivat todella lyhyitä tai epäselviä. Oliko paikalla siis vain jotain kummittelujäämiä vai oliko kyseessä sittenkin jokin älykäs, mutta välttelevä henki? Haluaisitko sanoa jotain? Nyt kuuluu joku tommonen. Eikö sinua kiinnosta puhua meidän kanssamme? Etkö sinä pidä meistä? Tämä nauru oli todella kuumottava. Pitikö henki meitä vain pilkkanaan ja mitä sen mielessä mahtoi liikkua? Ihan kuin joku välttelis meitä. Me ollaan just nähty muutaman kerran jotain pilahduksia ja sitten tosi lyhyitä vastauksia ja vähän semmosia negatiivispainotteisia, että ihan ne ei haluaisi kommunikoida meidän kanssamme. Et jos täällä nyt on joku, niin hän haluaa vain olla rauhassa. Onko täällä 3. kerroksessa joku? Jos täällä on nyt joku, niin voisitko sanoa jotain? Ei tuu mitään. Mä veikkaan, että ne 2 rappukäytävää on nyt ollut semmoset aktiivisimmat paikat. Eli otetaan seuraavaksi sitten laserkuviovalo käyttöön. Elikkä tehdään nyt tässä rappukäytävässä, missä näkyy se orbi 2 kertaan ja tuli jotain Spiritbox vastauksia, niin laitetaan laserkuviovalo, pistetään lämpöhälytin ja sitten REM-pod eli laite, joka hälyttää, jos se havaitsee jonkin orgaanisen aineen läsnäolon. Se toimii niin kuin EMF-kentän avulla. Ja sitten pistetään laserkuviovalon avuksi sumua hieman tähän rappukäytävään, että me nähdään paremmin, jos tässä liikkuu joku hahmo. Eli pistetään REM-pod tähän rappusiin. Sitten pistetään lämpötilahälytin tähän rappusten puoleen väliin. Sitten laitetaan tää laserkuvio tähän kameran eteen. Ja sitten pistetään vähän sumua tänne tilaan. Tallensimme sumua jonkin aikaa, mutta siihen ei tallentunut mitään poikkeavaa. Päätimme jatkaa testiä lisäämällä siihen jotain vuorovaikutteisia elementtejä. Jos täällä rappukäytävässä nyt on joku, niin voisitko kävellä jommankumman näiden hälyttimen vierestä ohi? Täältä kuuluu joku pieni ääni. Voisitko koskettaa tuota laitetta, missä palaa tuo punainen valo? Sä voit mennä myös sen lähelle, sun ei tarvitse koskettaa sitä. Jos sä menet siihen lähelle, niin se laite saattaa alkaa hälyttämään, niin me saadaan todisteita siitä, että täällä on joku meidän kanssamme, jota me ei nähdä. Kokeile koskettaa tuota laitetta nyt. No. Elikkä lämpötilahälytin hälyttää tässä. Lämpöhälytin laukesi melkein heti käskyn jälkeen. Oliko jokin kiinnostunut tuosta läheisyyshälyttimestä ja jäikin siinä sivussa vahingossa lämpöhälyttimen ansaan? No, haluaisitko sitten tulla tuohon lämpötilahälyttimen viereen nyt uudestaan?
Eli jos olet siellä alhaalla, niin kävele rappuset ylös ja kävele tuosta tuon lämpötilahälyttimen yli. Katsotaan, rupeeko se hälyttämään. Haluaisitko yrittää näyttäytyä meille? Tää läheisyysanturi toimii sillä tavalla, että se luo semmoisen elektromagneettisen kentän tuon laitteen ympärille ja jos joku tulee lähelle, se alkaa hälyttämään. Voin tulla vähän kauemmaksi tästä, niin se voit ihan rauhassa tulla kokeilemaan. Läheisyysanturi ei hälyttänyt tälläkään kertaa, vaikka annoimme mahdollisuuden tutkia laitetta rauhassa. Eli aika rauhalliselta tuntuu nyt tää rappukäytävä. Kokeillaan vielä lopuksi tuota toista rappukäytävää nopeasti samalla tavalla, että tuleeko siinä mitään. Eli me ollaan nyt tässä toisessa rappusissa. Pistetään nämä molemmat laitteet tähän rappusten yläpäähän, missä näkyy se vaalea hahmo. Eli rempod tohon, lämpöhälytin tohon ja sitten laitetaan pikkasen sitä sumua vielä tännekin. Eli tässä kohdassa näkyy se vaalea hahmo. Katsotaan, saadaanko mitään liikettä tallennettua videolle tai hälyttääkö joltakin noista laitteista tossa. Voisitko yrittää näyttäytyä meille? Läheisyysanturi päällä ja lämpötilahälytin päällä. Tää on pikkasen sumua ilmassa. Laserkuviovalon päällä. Jos olet täällä, niin voisitko koputtaa? Voisitko tehdä jonkun pienen äänimerkin, jos olet täällä? Voisitko mennä tuohon laitteelle lähelle tai koskettaa niitä? Nyt tuli isompi hälytys kuin aiemmin. Aiemmin on tullut semmosia pieniä lämpötilamuutoksia, mutta nyt tuli joku selkeämpi, useamman asteen. Tämä tilanne oli illan mielenkiintoisimpia. Hälytin laukesi suoraan käskystä ja samalla hetkellä myös kameraan tallentui jotain liikettä. Saimmeko siis jonkun todellisen todisteen jostain tuntemattomasta? Se on semmonen parin asteen lämpötilaero, eli jotain tavallisesta poikkeavaa tapahtui juuri äsken. Se tuli heti pyynnöstä. Me pyydettiin, että jos joku voisi tulla tuohon laitteen lähelle, niin se alkoi hälyttämään. Ja se oli vielä useamman asteen hälytys, eli ei ollut mistään niin pienestä ilmiöstä kyse, vaan jostain suuremmasta. Ja tää on just se sama kohta, missä se vaalea hahmo näkyy tuolla yön reunassa. Sitten Spirit Box päälle ja katsotaan, tuleeko sitä kautta mitään vastauksia. Kuka kosketti äsken tuota hälytyslaitetta? Kuka on täällä meidän kanssamme? Sanoitko äsken minä? Kuka minä? Nyt tulee jotain vastausta. Voisitko sanoa vielä kerran nimesi? Jos olet täällä, niin kosketa tuota rempodia, eli läheisyyshälytintä. Kun käskimme koskettaa rempodia, eli läheisyysanturia, niin samalla hetkellä kaiteessa näkyi jonkin tumman hahmon liikettä. Tule tähän mun viereen. Oletko entinen rautatietyöläinen? Sanotko se olen? Vai oletko joku, joka on loukkaantunut tuonne junaraiteelle? Asuitko ennen täällä? Kyllä. Eikö vaimeesti saatu kuulua vastausta? Oletko mies vai nainen? Oletko sinä sama henkilö, jonka hameen kahinaa ollaan kuultu tässä rakennuksessa? Oletko sinä se, joka vaeltaa täällä rappukäytävissä? Oliko näiden kaikkien ilmiöiden takana siis sama hahmo, jonka hameen kahinaa on kuultu paikalla ja joka näkyy paikalla orpeen ja erilaisten ilmentymien muodossa? Jatkoimme istuntoa vielä hetken aikaa, mutta vastaukset hälvenivät paikalla, joten päätimme lopettaa siihen,
tämänkertaisen tutkimuksen. Kiitos mahdollisista vastauksista. Voitaisiin pikkuhiljaa nyt lopettaa tämä tutkimus. Saimme tutkimuksessa tallennettua outoja ääniä, lämpötilan muutoksia ja hälytyksiä, orbeja, hahmomaisia ilmestyksiä, Spiritbox-vastauksia sekä joitakin havaintoja myös laserkuviovalon avulla. Osa kokemistamme ja tallentamistamme ilmiöistä voi toki olla selitettävissä luonnollisilla ilmiöillä, kun taas osa ilmiöistä, jotka todistimme usealla eri tavalla yhdenaikaisesti, oli niin uskomattomia, että ne saavat kyllä ihmisen miettimään, mitä meidän keskuudessamme todellisuudessa liikkuu. Ja kuka tietää, miten voimakkaita tai selkeitä ilmiöitä paikalla voi kokea yöaikaan, kun aistit ovat herkistyneet, jos jo päiväaikaan paikalta saa tällaisia havaintoja.